Vähän aikaa tupettanut. On ollut kaikenlaista muutakin, mutta nyt on, nyt on tällainen undausboksausvideo. Nimittäin tuli paketti. Tämmönen. RS Electronics siinä lukee. Tai siis RS siinä lukee. Katsotaan mitä sieltä tulee. Mennään peremään tänne tupaan. Noin, siellä on kaikenlaista krääsää. Siinä on että paketti. Mä en ole niin Niilo 22. Mä en vetänyt tuosta omaa nimeäni piiloon, niin siksi mä en vaan näytä sitä, että teistä saattele hyvää, mutta katsotaan mitä sieltä löytyy. Avataan se. Onnistuu ihan yhdellä kädellä, tää on tällainen kiivistä teitä tuohon noin. Ja tosta toi pöytä tuohon noin alle. Siinä on Nintendo-ohjaaja ja näppis, jonka mä tätä videota varten. Siinä on Death Trip-yhtyeen kokoelma Pain is Pain, Complete Death Trip 1988-1994. Läjä äijään sellaista megasta, siinä on muut levyys, no KCMD, Mafian kauheimmat joululaulut, Pertti Kurikan nimipäiviä, Sirklee, Arkanin kirjastoa, Luciferinin armosta. Sitten siinä on Splitsin levy, se on sellaista hyvää rockia. Pääkii, vinyli ihan saatana hyvä. Ja sitten tossa on Pärimannin aikaisemman bändi, eli Heartburnsin levy. Noit kantsi ostaa tuolta Airiston punk-levyltä, maksaa 12 euroa vinyli, mikä ei ole paljon. Tietenkin kun musa on niin hyvä, mutta pöytään esitelty, otetaan täältä hänellä ja katsotaan mitä sieltä löytyy. Sieltä löytyy ensinnäkin tämmönen piuha, siinä on HDMI, ja sitten se on oletettavasti toisessakin päässä kyllä HDMI, sain mitä tilasin. Koska se on saa mitä tilaa, aina ei saa. Se on sellainen rasia, Raspberry Pi, no niin siinä se yllätys paljastuu. No, avataan se. Ruveta tuosta varmaan vetämällä se aukeaa, tai sitten ei. Että hankalaa. No siinä on taas teippiäkin. Mennäpä niin saatanan vaikeaksi. No. Mitäs tuolta vielä löytyy? Tuo valkoinen tällainen pelikortitko sieltä. Kyllä vaan pelikortit tilanneeksi vai? Mitä on todettu? Ei vai sitä. Se on tämmönen kännykkälaturi. Tötteli saa seinään tuossa ihan niin normaaliin eurooppalaiseen liittimeen. Ja toisessa päässä on micro USB. Eli USB. Liitäntä. Ja katsotaan nyt tota sitten. Vaikka tuolla voitte katsella pelkkoja, niin sanotusti. Mä näpertelen tässä näin tän. Sä menekään nätisti sinne saa peukalon kynnen, leikkasin kynnet tossa noin. Leikin kynsilakan kanssa ja sitten ei ollut kynsilakan poistoainetta ja sitten piti kasvattaa kynsiä. Onneksi on kynsilakan poistoainetta tässä leikkaa, mutta nyt se lari on saa auki. Eli se sai vai saako. Tosta tänne vetää. No niin, siitä vedettiin ja työnnettiin. Tässä on näin. Joku lappuna minä en osaa lukea. Elikkä niillä ei tehdä mitään. Ja mitä sieltä sitten paljastuu? Tämmönen pikkuinen palanen. Onpa se muuten pieni. Se on muuten tosi pieni. Tuota, käyn myös muodottamassa itseni tähän väliin kans vielä. Trikosken batteria. Tiedä toimiks tää vai ei, mutta ei se mitään. Ja siitä sitten otetaan vielä. Jostain luin, että noita ei saa siis tilattunut tavara. Siis tää itse pussi kerää kuitenkin staattista sähköä. Nyt kun otetaan ton elektronisen aineiston sieltä ulos, niin ulos. Mä puhun kuin joku murre. Joku ne, että mikä murre, että tommonen ulos on. Mutta niin, et sitten sitä ei saa laittaa näin tuohon pussin päälle, koska sitten se saattaa saada nää staattiset sähköiskut ja bäum. Siinä on, se on tietokone, kuulkaa, uskokaa tämän jälkeen. Se on itseasiassa käyttänyt siihen tollasenaan. Eipä siinä sitten hittoa katsota. Ruvetaan kytkemään sitä. Yksi juttu täytyy vielä tässä esitellä. Nimittäin siinä on Karjalan vaakuna. No hitto, mitä ei saa salaamaan päälle tosta, mutta se on Karjalan vaakuna. Sitä voi olla tosta kytkimistä. Noi, sieltä se paljastaa. Ja sinne se katosi. Sen päälle mä olin jemmanut tämmösen SD-muistikortin. Mikä sitten saadaan tuohon noin. Tähän NS-tietokoneeseen. Se on NS-tietokone siksi, että se on tietokone. Siksi sitä voisi myöskin niin sanakseni sanoa tietokoneeksi. Noin se menee. Sinne. Noin. Sitten siinä on, no, taas tosta vaikka soraks toi HDMI-piuha. Meillä on ihan sikamakea pöytäliinä, jos haluatte mitä siellä on, niin voitte kertoa sitä vaikka videon kommenteissa. Toi oikein hienosti näin. Joku käyttää jalusta näitä YouTube-videoita tehdessä, mutta mä otin tällaisesta haltittomasti pomppivasta ja
aivan liian lähellä, koska saattaa myöskin ihailla mun reisiä tässä näitä, jotka on hyvin viehättävästi ja kainosti yhdessä noin. Siinä on HDMI-piuha, joka kytketään tähän tietokoneeseen. Vedetään taas tää äskeinen trikki. Noin. Ja sehän menee nimittäin sitten. En tiedä, enkä välitä näkyykö se kuvassa, mutta se menee tonne. Moi, meneekö? Meneekö HDMI-piuha tonne noin? Se menee sinne noin päin. Noin ja... siellä on. Sitten saadaan pudottaa tosta. Pis. Diu. Päässä on sitten tämmönen USB, joka yllättäen menee USBin, joka löytyy tuolta tuosta päästä. Mä en kyllä tiedä, näettekö te tästä oikeasti yhtään mitään. Mutta tää on vähän hankala, kun pitää kahdella kertaa. Nyt varmaan, no sitten voitte ihan ehkä mukaan jutita tätä telkkaria, mutta niin. Pistetään se USB tonne USB-porttiin. Uncle Sam Patriot-porttiin. No se on siellä. Verkkopiuhaa ja tosta. No niin, lasit käteen, niin vähän pystyy selittämään ymmärrettävästi. Tossa on tollanen RCA-tyyppinen ratkaisu. Siitä saa analogista kuvaa. Siitä mä en välitä, koska me saa kuva digitaalisesti. Meillä on liittää telkkari, siinä on HDMI-liitäntä. Mutta sitten siis tossa on tollanen analoginen äänilähtö, minkä mä ajattelin kytkeä noihin stereoihin, mitkä tuolla pimeydessä näkyy. Se piuha itse asiassa tossa mun miniläppärissä kiinni. Otetaan siitä piuha irti. Rullataan se tuolta noin kaikkien muiden piuhojen yli ja ali. Se Gameku-pelotteella pelattiin poikien kanssa. Smash Brosia. Kuvittelen olevan siinä aika hyvä, mutta kyllähän se myönnettävä, että aika hyvä ei riitä kyllä, jos vastassa on sellaisia tosi proita, mitkä tekee aivan uskomattomia palautustemppuja. Mä hän muun muassa tuolla Foxilla ja Falcolla, tai toisaalta Roilla ja Martilla, eli sen pelin niin yleisesti aika lailla parhaimpina pidetyllä ukolla saa pelaa juuri oikein ollenkaan. Jotkut osa, esimerkiksi ne, jotka on treenannut sille, pelaan Pikachulla, mikä loppupeleissä hyviä tyyppejä vastaan niin hyvä. Muun muassa kun vastustaja saa torjuun, niin se oli Pikachu. No niin, siellä oli muuten tosta miniläppäristä myöskin verkkopiuhan, jonka saa myöskin tähän kiinni. Tästä pistetään tälle jalustalle toi kamera. Noin. Yllätyn kyllä, että tää on tosissaan todella pieni tää tietokone. Se ei mua haittaa, päinvastoin se on ihan hauskaa. Olisiko, että on pieni tietokone. Toisaalta pienempään päähän nuo tietokoneet joka tapauksessa menee, kun jengi ei enää pöytäkoneita ostele vaan läppäreitä. Ja sitten tietysti sekin on vanhennut nuo tietokone, koska nykyään ne ostaa sinä läppäreet, kun ostanut iPadia ja vastaavia tabletteja. iPadia tietty enimmäkseen. Se on ihan hyvä tuote, kun ihmistä niin tykkää ostaa. No niin, ja se on all wrapped up and ready to go. Elikkä tietysti tuonne television taakse voidaan vielä kytkeä tuosta toi HDMI-piuha. Toivottavasti on valoa. Siinä se, katsokaa, kun se roikkuu siinä. Toivottavasti, no, ei se nyt varmaan ihan pienestä väliä. Mutta sitten sulla painoa niin vähän, vaikka se tipahtaisikin. Niin ihan joo. Ja takana on... Takana on HDMI-liittymiä ja kaksi kappaletta, tai HDMI-porttia kaksi kappaletta. Ja sitten kytkemätä mun HDMI-portti numero 2, näin. Ja sitten tuolla varten on vielä sähköä. Sitä vartenhan meillä oli tuossa toi... Eli kuten sanoin, siis se toimii tällä USB-laturin, tai siis ei se mikään laturi, se on muuntaja. Kännykkää se lataa, kännykässä akku, joka ottaa sen muuteen antajan virran ja akku latautuu. Kännykkä lataa akku, mutta tässä se toimii ihan siis suoraan muuntajana. Tossa ei ole mitään akkua, vaan se menee ihan suoraan käyttöön. Totta kai niin kännykkäkäytössäkin voi tehdä sillä tai jonkun läppärin kanssa esimerkiksi, että vaikka se on periaatteessa laturi, niin sitä voi käyttää sitten ihan verkkovirran kanssa muuntajana niin noin perustietoon, että saa kun on pelkkää bonaria siinä. Nonni. Ja nyt tosiaan sitten siinä on virtajohto. Tää on aika musta pimeyttä siis. Ihmisen silmä tottuu paljon paremmin nähdä pimeässä kuin tämmönen höpsy kamera vähän ja värkki. Missä se on toi telkkari paljon? Näin on toi ensimmäinen puustaus. Se on siis se muistikortti. Sen voin paljastaa, että se on, no nyt näyttää mun kämmentä. Se muistikortti on sikäli valmistunut, että mä olen valmiiksi ladannut siihen imagen. Odottelin kovasti, että minä päivänä se mahtaa se tietokone tulla postissa. Ja siinä itse viime viikonloppuna, kun mietitään näin torstai-päivää, niin silloin jo. Yle teemot oli jotain varmaa. Mut niin, viime viikonloppuna, kun mietitään torstai, niin laitoin sen ton Xbian semmosen HTPC-tyyppisen muodotun käyttiksen tuohon kortille, että sitä pääsee nyt sitten saman tien käyttää, kun tietokoneen saa.
Kun oli AV-nappula tai mun oma telkkari, mä en saa tätä niin hirveemmin käyttää. Noin. Se on HDMI 2. Eikä sitten muuta kuin sähköt kiinni tuohon tietokoneeseen, niin pitäisi lähteä skulaamaan. Tossa mikrouspi. Ja täällä on tää tietokone. Pikkasen kun röhää, mulla oli siis tollanen keuhkoputken tulehduksen. Mulla terveydenhoitaja itse asiassa diagnosoi ja lääkäri antoi lääkkeet. Söin antibioottikuurin siihen, aika lailla tunnuin paranneen, mutta en tiedä sitten ihan olikaan. No niin, nyt sitten valot. Katsotaan mitä tuolla television puolella tapahtuu. Siellä tukkuu valot ja kato. Linux boottaus. Kyllä. Kyllä. Ok, ok. Mitäs tosta? Arvatkaa muistanko, mitä käskyä piti esittää, että saatan homon pyörimään, no enpä tietenkään, resizing. Varoituksia tulee, reboot. Nonni. Tää on jännittävä homma tää. Nyt se rebootaa. Tässä varmaan se, todennäköisesti saa itestä jo tehdä kaikki juttui. Noni. Kaikkee menee. IO-erroreita. Swappikin meni pieleen ja... Mä en tiedä mistä johtuu, mutta mä ärsyttää tollanen virheilmoitus, kun kaiken periaatteessa pitäisi toimia. Sä ajattelin nyt sitten kuntoon, ettei yrittäisi tehdä mitään semmoista, mistä tulee virheilmoitusta. Sillä riisaissa vaan filesysteemiä, eli uudelleen. Netti-interfessit löytyy. Lirkkimoduulit käynnistetään, mitä mahtaa olla. NFS:t. Xpian. Niin, joku important info siellä välähti ja näin edespäin, mutta... Nyt se käynnistyy, nyt se käynnistyy. Hohoho. Nostan tuoli alle ja näppis käteen ja... Ruvetaan kattelemaan. Näppis vissiin toi. Adam has been marked broken depositors. No joo, disuploidaan sitten noin. Jees. No joo, mutta tässä mä nyt pääsen saadaan. Se oli nyt aika nopeasti. Video näyttää 12.37 ja tässä on tietokone kytketty ja laitettu ja sitten unboxattukin vielä. Katsotaan, miten tämä homma toimii. Raportoidaan myöhemmin sitten taas. Kiitos tästä, kun katselitte videoa ja kommentoikaa ja tykätkää ja tilatkaa kanava ja kaikkea. Pitäkää hauskat välipäivät ja uuden vuoden kuunnelkaa hyvää musaa ja kaikkea tollaista. Nonniin. Oli tarkennus kunnenpäin vittua. No ei se mitään. Nonniin, moi.